Moi. Sulla on mahdollisuus voittaa 1000 euroa. Seuraa minun ohjeita. Tilaa ensin minun kanavani. Ja sitten kommentoi. Ja sitten lykää videosta. Ja sitten tuo tämä video kaikille kavereillesi. Ja kerro, että voit voittaa 1000 euroa. Minä valitsin sen yhden kommentoinnissa. Ja jos mä oon kommentoinut, niin vain sen yhden. Vaikka voi voittaa 1000 euroa. Kunhan vastaan ensin kysymyksiin oikein. Se tulee vain yhdelle ihmiselle töistä. Moikka!